Joo. Lähdettiin tässä kaverin kanssa kokeilemaan, että miten se tuommoinen peltoauto kulkisi ihan laillisella tiellä. Hehehe. Eihän sitä tällä tavalla maaseudun asukkina ja köyhänä ihmisenä ole täällä päin varaa semmosia oikeisiin hienoihin leikkikalluihin, mutta ajellaan tämmösillä köyhän luokan peltoautoilla sitten julkisella tiellä. Tästä kai se kohta mahdollisesti tulloo tuohon suuntaan se männä. Nyt sieltä kuuluu jo jonkunnäköinen ääni. Näkyykö kukka? Ei. Mennäänpä vähän syrjempään, jos se vaikka ajaakin kovasti. Sieltä se kenkälaatikko lähestyy. Noin. Tämmösiä on nämä maaseutun edulliset peltoautovaihtoehdot. Tämmöstä tällä kerralla.